Mitelle näin. Noni, nopeasti. Mikä tää on? Teille farkku piru jääkä, näin ei toimi. Ensi kerralla ota liukuntahousut ja säkki, sulla on Shane ja kello. Näin ei toimi. Koulutusta ensi kertaan. Liukuntahousut. Ensimmäinen. Taka. Kolmas. Mikä tää on jumakekko? Nosta se siitä. Anteeksi. No kun näin. Pitääkö se näin tehdä kun näin? Tää on Jyrki Special, ymmärrätkö? Jumakekkoa. Jyrki on valmiit, jos opettaa teidät opastaa. Jumakekkoa. Tuutte oli aivan surkemista. Teillä oli farkku, teillä oli Shane. Mikä tää on? Punnerus nyt 10. Pirujäykkä. Noni. Hyvä! Hyvä! Kerro viesteille nuoriin väelle. Älä käytkö päihteet, ei mitään typerää, niin kun päihteet en tykkää, kun te käytätte. Muista nuoret, tehkää hyvä juttu urheilutkaa, tehkää positiivinen, se on marosit.